Vuoden 1942 kevättaisteluiden jälkeen suomalaisjoukot kaivautuivat asemiin ja asemasodan rutiini vakiintui seuraaviksi 2 vuodeksi. Vaikka suomalaisrintama oli suurelta osin passiivinen, Suomen strateginen asema oli heikentynyt, kun saksalaiset ensin kärsivät katastrofaalisen tappion Stalingradissa ja sitten menettivät aloitteen kokonaan Kurskin taistelussa. Suomen näkökulmasta vakavin takaisku oli kuitenkin se, kun kenraali Kovorov purki Leningradin piirityksen tammikuussa 1944. Vaikka piiritys ei koskaan ollut täydellinen, se oli tehokkaasti estänyt neuvostoliittolaisten suurten hyökkäysvalmistelujen toteuttamisen. Nyt Puna-armeija saattoi jälleen käynnistää hyökkäyksiä Suomea vastaan lyhintä reittiä pitkin. Karjalan kannas, kapea maa-alue Suomen ja Leningradin välillä, tarjosi lyhyimmän ja parhaan reitin Suomen ytimeen. Se oli pääasiallinen rintama talvisodassa, vaikka Mannerheim-linjan puolustukset oli tuhottu neuvostoliittolaisten miehityksen aikana vuonna 1940. Jatkosodassa se oli ollut toissijaisessa asemassa sen jälkeen, kun suomalaisten kesän 1941 hyökkäys oli työntänyt neuvostoliittolaiset takaisin Leningradiin ja saksalaiset olivat lähes katkaisseet kaupungin yhteydet etelästä. Vuoteen 1944 mennessä Karjalan kannaksella oli vain 4 suomalaista divisioonaa ja 2 prikaattia. Kun sota pitkittyi, joukot monissa paikoissa laiminlöivät etulinjan asemien lisävarustamisen ja keskittyivät yhä enemmän mukavuuksiin. Jotkut komentajat pyrkivät pitämään miehensä aktiivisina, mutta monet eivät. Suomi oli alkanut tehdä rauhantarjouksia Neuvostoliitolle loppuvuodesta 1943. Stalinin asettamat ehdot katsottiin kuitenkin mahdottomiksi. Laskelmien mukaan pelkästään vaaditut sotakorvaukset olisivat tuhonneet Suomen talouden. Kuultuaan neuvotteluista Hitler määräsi kaupan lopettamisen Suomen kanssa, joten viljan ja aseiden toimitukset keskeytettiin. Stalin puolestaan alkoi vaatia ehdotonta antautumista. Stalin kääntyi seuraavaksi ilmaterrorikampanjaan, jossa Helsingille aloitettiin jatkuvat pommitusiskut helmikuussa 1944. Mutta parantunut suomalainen ilmatorjunta, taitavat lentäjät ja hyvät harhautustoimenpiteet johtivat siihen, että tämä epäonnistui. Helsingissä esimerkiksi vain 4,8% pudotetuista pommeista osui itse kaupunkiin. Silti suomalainen ylin johto syyllistyy toiveajatteluun eikä uskonut neuvostoliittolaisten tekevän uutta maahyökkäystä, vaan ajatteli heidän keskittyvän Saksaan. Vielä kesän 1944 alussa ylijohdon virallinen linja oli, että hyökkäys on mahdollinen, mutta ei todennäköinen. Todellisuudessa neuvostoliittolaiset suunnittelivat massiivista hyökkäystä 1944 4. strategista iskua käsitelläkseen Suomen lopullisesti. Käytettäisiin 4 neuvostoliittolaista armeijaa. Karjalan kannaksella Leningradin rintama kenraali Govorovin alaisuudessa neuvostoliittolaisilla 21. ja 23. armeijoilla käynnistäisi päähyökkäyksen 1. Itä-Karjalassa Karjalan rintama kenraali Meretskovin alaisuudessa neuvostoliittolaisilla 7. ja 32. armeijoilla käynnistäisi sitten hyökkäyksen 2, toivoen saavansa suomalaisjoukot ansaan Arjalassa. Molemmissa tapauksissa tavoitteena oli ympäröidä ja tuhota suomalaisjoukkojen pääosa. Kun nämä 2 joukkoa olisivat yhdistyneet, ne jatkaisivat murtaakseen suomalaiset toissijaiset puolustuslinjat vuoden 1941 rajalla 3. Pohjoisessa neuvostoliittolainen 26. armeija käynnistäisi sarjan paikallisia hyökkäyksiä murtautuakseen Kiestingistä Ouluun 4. Jos suomalaiset eivät antautuisi, 21. armeija jatkaisi miehittääkseen Helsinkin, mikä oli tehtävä 15. heinäkuuta mennessä. Kesäkuuhun 1944 mennessä neuvostoliittolaiset olivat koonneet huomattavat joukot Karjalan kannaksella, selvästi yli 10% koko sotilaallisesta voimastaan, armeijakenraali Leonid Govorovin komennossa, joka oli hyökkäyssodan asiantuntija ja oli johtanut neuvostoliittolaisia joukkoja suuren osan Leningradin piirityksestä.
21. armeija sisälsi 30. kaartin armeijakunnan sekä 97., 108., 109. ja 110. armeijakunnan 15 divisioonalla. 23. armeijalla oli 6., 98. ja 115. armeijakunta 9 divisioonalla. Lisäksi oli 8 panssarirykkimenttiä, 4 panssariprikaattia ja 9 rynnäkkötykkirykkimenttiä, yhteensä 628 panssarivaunua ja rynnäkkötykkiä. Taisteluiden aikana lisättiin vielä 3 panssarirykkimenttiä, 1 panssariprikaatti ja 2 rynnäkkötykkirykkimenttiä, eli lisäys 224 panssarivaunua ja rynnäkkötykkiä. Yhteensä 858 panssaroitua taisteluajoneuvoa sisälsi IS-2, ISU-122 ja ISU-152 rynnäkkötykit sekä pääasiassa T-34 ja T-70 panssarivaunut. 2 tykystidivisioonaa Stavkan reservistä sekä divisioiden tykit merkitsivät noin 2851 tykistikappaletta ja granaatin heittimät Karjalan kannaksella. Maajoukkoja tuki yli 1000 lentokonetta neuvostoliittolaisesta 13. ilma-armeijasta. Tähän lisättiin vielä 4 armeijakuntaa ja 16 divisioonaa, vaikka alle puolet panssarivaunujen kokonaismäärästä 7. ja 32. armeijoilla Itä-Karjalassa. Karjalan kannaksen hyökkäys. Suomalaisten puolustukset oli suunniteltu useiksi peräkkäisiksi linjoiksi. Vuosien 1941–44 etulinja näkyy alla sinisenä, toissijainen Vammelsuu-Taipale VT-linja punaisena, lopullinen Viipuri-Kuparsaari-Taipale VKT-linja vihreänä ja talvisodan Mannerheim-linja nyt purettu mustana. Koska varustustoimien painopiste oli ollut Laatokan pohjoispuolella, vain etulinja oli täysin varustettu Karjalan kannaksella. Se kuitenkin puuttui syvyydestä ja varustukset oli annettu rapistua, joten niiden arvo oli paikoin kyseenalainen. VT-linja sisälsi vahvoja varustuksia, mutta myös merkittäviä aukkoja, joissa varustustyöt olivat tuskin alkaneet. VKT-linja oli olemassa lähinnä paperilla ja monissa paikoissa edes alustavia töitä ei ollut aloitettu. Suomalaisten etulinja oli miehitetty 2 armeijakunnalla, 3. AK:n, 15. divisioonan ja 19. prikaatin ja 4. AK:n 10. ja 2. divisioonan. 10. divisioona oli korvannut 18. etulinjasta. Ratsuväkiprikaatti RVPR, 3. divisioona siirretty Lapista, 18. divisioona ja panssaridivisioona siirretty Itä-Karjalasta olivat reservissä VT-linjalla tai sen takana. Vuoden 1942 Suomen armeijan uudelleenjärjestelyn jälkeen jokaisella divisioonalla oli nyt 2 jalkaväkerykmenttiä 3 pataljoonalla ja erillinen jalkaväkipataljoona 3 täyden rykmentin sijaan. Jokaisella divisioonalla oli näin 7 pataljoonaa miehittämään 460 kilometrin etulinjasta, jokaisen pataljoonan sektorin olles keskimäärin 3 kilometriä leveä. Linjan länsipää, 10. divisioona, oli erityisen haavoittuvainen avoimen maaston vuoksi, joka tarjosi vähemmän suojaa ja suosi panssarivaunuja. Tämä ei jäänyt Govorovilta huomaamatta. Sen sijaan neuvostoliittolaisten valmistelut olivat perusteelliset. Mitään ei jätetty sattuman varaan. Ilmatiedustelua suoritettiin usein, tykistöä kohdistettiin ja juoksuhautoja kaivettiin kohti suomalaisasemia. Myöhemmin kaapatut neuvostoliittolaiset kartat osoittivat, että he tunsivat suomalaispuolustusten sijainnit yhtä hyvin kuin suomalaiset itse. Myrsky puhkesi 9. kesäkuuta Valkeasaaren läntinen sektorissa 10 divisioonan alueella. 100 lentokoneet neuvostoliittolaisesta 13. ilma-armeijasta pommittivat suomalaisasemia. Neuvostoliittolaisilla oli 300 tykkiä kilometriä kohti ja he ampuivat yli 80 000 laukausta Karjalan kannaksella sinä päivänä. Huonosti ylläpidetyt asemat hiekkaisessa maastossa romahtivat ja miinakentät räjähtivät. Alkuperäiset hyökkäykset torjuttiin, mutta ne olivat vain tunnusteluja, ja illalla käynnistettiin uusi hyökkäys suuremmalla voimalla.
Neuvostoliittolaiset onnistuivat useissa murroissa suomalaisasemiin, vakavin, noin kilometrin leveä ja syvä JR1-sektorissa. Vastahyökkäykset eivät kyenneet karkottamaan neuvostoliittolaisia ja palauttamaan etulinjaa. Läpimurtoa ei tapahtunut, mutta 10 divisioona, mukaan lukien kaikki paikalliset reservit, oli nyt täysin sitoutunut taisteluun. Upseeritappiot olivat olleet erittäin raskaita ja kaikki puhelinyhteydet oli katkaistu pataljonatasolta alaspäin. Aamulla 10. kesäkuuta neuvostoliittolainen 4. strateginen isku alkoi todella 21. armeijan toimesta. 63. kaartin divisioona, 30. kaartin armeijakunta uudisti hyökkäyksensä vielä edellistä päivää raskaamman pommituksen jälkeen. JR1 vastarinta romahti. Suurin osa mykmentistä hajosi ja perääntyi täydellisessä sekasorrossa levittäen paniikkia takalinjoille. Tykistö ylitettiin, kun jotkut tykit ampuivat hyökkäjiä suoraan tähtäimellä. 10 divisioonan toinen jalkaväkirykmentti, JR58, joutui myös perääntymään, kun sen sivusta paljastui, mikä puolestaan paljasti 2 divisioonan sivustan. Reservejä sitoutettiin, mutta se oli liian vähän liian myöhään. Kun nämä joukot etenivät kohti etulinjaa, ne kohtasivat neuvostoliittolaisen panssaroidun kärkijoukon. Valtavasti alivoimaisina ja ilman tehokkaan panssarin torjuntasuojaa, ne joutuivat myös perääntymään. Muilla linjan osilla muut divisioonat olivat aluksi pitäneet asemansa, vaikka paljon heikompia hyökkäyksiä vastaan. Silti illalla suomalainen ylin johto päätti, että etulinja oli menetetty eikä voimavaroja ollut riittävästi sen takaisin ottamiseksi. Perääntyminen VT-linjalle sallittiin ja operatiivisesta reservistä 3. ja 18. divisioonat määrättiin ottamaan asemat siellä. Viivytystaistelua käytiin VT-linjan edessä antakaen aikaa puolustusten miehittämiseen. Panssaridivisioonan jääkäriprikaatti JRR sekä 2. divisioona suorittivat tämän tehtävän erittäin hyvin, vaikka JRR kärsi raskaita tappioita, kun se määrättiin vastahyökkäykseen ilman tykistä tukea epäselvän komentorakenteen vuoksi. VT-linjan murto. 13.6. neuvostoliittolaiset alkoivat hyökätä VT-linjaa vastaan Kuuterselässä ja Siiränmäessä. Siiränmäessä vahvistettu JR7 toisesta divisioonasta joutui ensin 2. ja sitten 3. neuvostoliittolaisen divisioonan hyökkäyksen kohteeksi, mutta taisteli eeppisen puolustuksen pysäyttäen kaikki hyökkäykset huolimatta raskaista tappioista ja murhaavasta tykistötulesta. Kaikki 3 neuvostoliittolaista divisioonaa torjuttiin raskailla tappioilla ja neuvostoliittolaiset estettiin kääntämästä 3. armeijakunnan sivustaa. Kuitenkin Kuuterselän kylässä Govorov keskittyy suomalaislinjojen heikoimpaan kohtaan. Hän teeskenteli voimakasta hyökkäystä kivennappaan päin ja heitti sitten vahvistetun armeijakunnan Kuuterselkää vastaan. Yksittäinen vahvistettu komppania toisesta pataljoonasta, JR53, joka puolusti itse kylää, ylitettiin ja neuvostoliittolaiset murtautuivat jälleen läpi ensimmäisen panssariprikaatin johdolla. Neuvostoliittolaiset kääntyivät sitten etelään ja melkein ylitivät suomalaisen ratsuväkiprikaatin esikunnan, jonka täytyi siirtyä kiireesti. Tämä katkaisi yhteydet ratsuväkirykmentteihin, ja kun neuvostoliittolaiset panssarivaunut riehuivat niiden takana, koko prikaati perääntyi, repien auki koko suomalaisrintaman Kuuterselästä Suomenlahdelle. Samaan aikaan panssaridivisionan osasto Puhruoma käynnisti vastahyökkäyksen neuvostoliittolaista kärkijoukkoa vastaan Kuuterselässä. Osasto koostui jääkäriprikaatista ilman jääkäripataljoonaa 5, panssarijääkäripataljoonasta ilman 6. tykkikomppaniaa, panssaroitu kevyt jalkaväki, ensimmäisestä komppaniasta rynnäkkötykkipataljoonasta, rynnäkkötykkipataljoona, Sturmi Stu 40G ja panssaroidusta ilmatorjuntapaterista. Osastoa tuki 5 tykistöpataljoonaa, mutta radioviestintä petti. Jo valmistelupommituksen jälkeen vain vähän tulta voitiin tuoda kohteeseen. Hyökkäys kohtasi alkuonnistumista tylsyttäen neuvostoliittolaisen kärkijoukon kärjen ja työntäen sen takaisin, mutta se ei kyennyt valtamaan takaisin itse Kuuterselän kylää, jossa neuvostoliittolaiset olivat jo luoneet vahvan puolustuksen. Jääkäriprikaatti itse kärsi raskaita tappioita, eikä sillä ollut voimaa jatkaa ilman riittävää tykistötukea. Joka tapauksessa ratsuväkiprikaatin perääntyminen oli muuttanut koko tilanteen ja hyökkäys täytyi keskeyttää. Vastahyökkäys oli kuitenkaan täysin turha, sillä se viivästytti neuvostoliittolaisten etenemistä, pakottaen heidät ryhmittäytymään uudelleen ja osti arvokasta aikaa. Se esti ratsuväkiprikaatin perääntymisen aiheuttaman kriittisen tilanteen muuttumasen täydelliseksi katastrofiksi. Perääntyminen VKT-linjalle ja Viipurin menätys.
Suomalaisarmeija Kannaksella suoritti nyt taistellen perääntymisen VKT, Viipuri, Kuparsaari, Taipale linjalle. Vastasaapunut 3. prikaatti oli nyt käytettävissä vahvistamaan 4. armeijakunnan oikeaa siipeä. Jopa pahasti runneltu 10. divisiona määrättiin takaisin toimintaan siellä. Oikealla siivellä tilanne oli vakava, sillä Ratsuväki-prikaatti, joka oli menettänyt suurimman osan raskaasta kalustostaan kiireellisessä perääntymisessä, oli ilman riittävää panssarin torjunta- ja tykistötukea ja joutui jatkuvasti perääntymään. 10. divisiona ei ollut vielä toipunut, JR1:llä ei käytännössä ollut taisteluarvoa ja antoi maata liian helposti pakottaen 3. prikaatin myös perääntymään. Panssaridivisiona vasta hyökkäsi neuvostoliittolaisia kärkijoukkoja vastaan, ostaen aikaa vastasaapuneelle 4. divisionalle asettua asemiin ja tukkia vaarallinen aukko linjassa 3. prikaatin vasemman siiven ja Perkijärven välillä. Panssaridivisiona vedettiin sitten pois ja siirrettiin 10. divisionan taakse tukemaan romahtavia puolustuksia siellä. 20. kesäkuuta mennessä neuvostoliittolaiset kärkijoukot olivat saavuttaneet VKT-linjan. VKT-linja itse oli yhdistelmä vahvaa luonnollista asemaa ja muutamia vielä osittain rakennettuja puolustuksia. Idässä yli puolet sen pituudesta kulki Vuoksenjoen vartta, joka oli leveä, sulamaton ja vaikea ylittää kesällä. Lännessä VKT-linja oli samoin osittain valmis rannikolle Viipurin kaupunkiin asti, mutta ilman leveän vesiaistin hyötyä. Itse asiassa linja seurasi lähes tarkalleen talvisodan lopullisen suomalaispuolustuslinjan kulkua. Linjan länsipäässä Viipuria, Suomen 3. suurinta kaupunkia, puolusti 20. prikaatti, joka oli kiireesti siirretty Itä-Karjalaspa ja oli juuri saapunut ottamaan asemat siellä 19. kesäkuuta. Govorov ei hukannut aikaa ja hyökkäsi Viipuria vastaan voimalla, mikä oli neuvostoliittolaisen hyökkäyksen ensimmäisen vaiheen pääkohde. Jalkaväkeä tukivat panssarivaunut, mukaan lukien T-34 ja lainatut Churchillit. Puolustava 20. prikaatti oli kokematon, ei tuntanut asemaa ja sillä oli vain kevyitä panssarin torjuntatykkejä tukena neuvostoliittolaista panssaria vastaan. Pahinta oli, että sekä tykistön että pienaseellen ammukset olivat vähissä ja täydennykset 4. armeijakunnalta viivästyivät byrokraattisesti ajattelevan armeijakunnan tykistökomentajan vuoksi. RPSK:n vanhentuneet BRT-42 rynnäkötykit vasta hyökkäsivät, mutta olivat tehottomia T-34 panssarivaunuja vastaan. Suurin osa menetettiin ja komppanian komentaja luutnantti Sippel kaatui taistelussa Viipurissa. Viipurin menetys on luultavasti keskustelun yksittäinen tapaus Suomen sotahistoriassa. Syitä on monia, mutta tosiasia on, että 20. prikaatti perääntyi lähes ilman taistelua Viipuri ja menetettiin yhdessä päivässä 20. kesäkuuta. Stalinilla oli syytä olla tyytyväinen. 2/3 suomalaispuolustuslinjasta oli murrettu. Viipuri vallattiin aikataulussa ja neuvostoliittolaiset voittivat suuren propagandavoiton. Edistymisen palkkioksi kenraali Govorov ylennettiin Neuvostoliiton marsalkaksi. Suomalaispuolella Viipurin menetys oli suuri isku moraalille, sillä edes talvisodassa Kannaksen lukkoa ei ollut vallattu. Silti edes neuvostoliittolaisille kaikki ei ollut mennyt suunnitelmien mukaan. Vaikka 10. divisioona ja Ratsuväki-prikaati olivat pahasti runneltuja, JR1 oli käytännössä menettänyt kaiken taisteluarvon, ja monet muut yksiköt olivat kärsineet raskaita tappioita. Yhtään suomalaisyksikköä, edes pataljoonan kokoa, ei ollut katkaistu tai tuhottu. Suomalaisarmeija oli edelleen hyvin taistelussa. Apua tulee 2 suunnasta. Apua alkoi saapua. 2 lisädivisioonaa, 6. ja 11. olivat matkalla vahvistamaan puolustuksia Karjalan Kannaksella. Saksalainen apu oli tähän mennessä myös merkittävä. Suomi oli vedonnut Saksaan sotilaallisen avun saamiseksi kesäkuun puolivälissä puolustuksen pidentämiseksi. Vaikka suomalais-saksalaiset suhteet olivat tässä vaiheessa jännittyneet, marsalkka Mannerheimin henkilökohtainen pyyntö Hetverille johti kaupan uudelleen aloittamiseen. Jalkaväille annettiin lisää panssarintorjunta-aseita, Panzerfaust, Panzerschreck eli panssarikauhu, sekä lisää ammuksia, panssarivaunuja ja rynnäkkötykkejä. Saksalainen 122. jalkaväkidivisioona, 303. rynnäkkötykkiprikaati, prikaati noin pataljoonan vahvuudella ja, mikä tärkeintä, ilmaryhmä Kuhlmei siirrettiin väliaikaisesti Suomeen. Vastineeksi Saksan vaatimuksille poliittisista takeista Suomen presidentti Risto Ryti sopi, ettei hän allekirjoittaisi erillistä rauhansopimusta Neuvostoliiton kanssa.
Tämän seurauksena Yhdysvallat katkaisi kaikki diplomaattissuhteet Suomeen, kun taas neuvostoliittolainen propaganda, taitavasti avustettuna Ruotsin lehdistön toimesta, toitotti Suomesta tulevan Hitlerin palvelija. Tali-Ihantalan taistelu. Viipurin menetyksen jälkeen neuvostoliittolainen 21. armeija oli välittömästi yrittänyt murtaa 17. divisioonan asemat Tienhaarassa Viipurinlahden pohjoispuolella. JR-61 pysäytti kaikki nämä hyökkäykset 21.–23. kesäkuuta. Neuvostoliittolainen suunnitelma vaati myös 21. armeijaa jatkamaan Lappeen rantaan ja Saimaalle Viipurinlahden ympäri Talikylän kautta, aivan Viipurin koillispuolella. 23. armeija jatkaisi Imatraan ja kääntyisi Koilliseen ympäröidäkseen 3. armeijakuntaa. Tämä loi pohjan Pohjoismaiden suurimmalle koskaan käydylle taistelulle. Talista pohjoiseen avoimen maan alue tarjosi parhaan reitin panssarin etenemiselle Suomeen. Neuvostoliittolaiset sitouttivat kaikki 21. armeijan 15 divisioonaa hyökkäykseen. Suomalaispuolella käytettiin 3., 4., 6., 18. ja panssaridivisioonaa sekä 3. krikaattia 11. divisioonan saapuessa myöhemmin vahvistuksina. Lähes puolet suomalaisesta tykistöstä oli käytettävissä, yli 250 tykkiä, ja Suomen ilmavoimat antoivat arvokasta tukea. Saksalainen apu sisälsi 303. rynnäkkötykkiprikaatin ja mikä tärkeintä, ilmaryhmä Kuhlmein hävittäjineen, Stukoineen ja FV-99 pommittajineen ryhmä Kuhlmei kaksinkertaisti suomalaisten käytettävissä olevan ilmaiskukapasiteetin Karjalan kannaksella. Yhteensä 2000 tonnista neuvostojoukkojen päälle pudotetuista pommeista ryhmä Kuhlmei pudotti lähes puolet. Viipurinlahden ja Vuoksenjoen välinen kannas puolustettiin suomalaisen 3. prikaatin ja 18. divisioonan toimesta. Neuvostoliittolaiset 97. ja 99. armeijakunta olivat työntäneet molempia taaksepäin pari kilometriä, mutta eivät olleet vielä saavuttaneet läpimurtoa. Uusi neuvostoliittolainen hyökkäys, jota johti levännyt 30. kaartin armeijakunta, alkoi 25. kesäkuuta massiivisilla tykistö- ja ilmaiskuilla suomalaisasemiin. Aamun aikana 18. divisioona työnnettiin taaksepäin koko rintamalla, ja 30. kaartin armeijakunta saavutti 2 läpimurtoa Leitimojärven molemmin puolin. 18. divisioonan oikealla sivustolla oleva 3. prikaatti joutui 97. armeijakunnan hyökkäyksen kohteeksi, mutta onnistui estämään läpimurron, vaikka se työnnettiin taaksepäin useita kilometrejä. Eteläinen panssaroitu kärkijoukko eteni Porttinhoikan risteyksen läpi Juustilan kankaalle asti, ennen kuin se ensin pysäytettiin ja sitten työnnettiin takaisin kilometrin päähän lähtölinjastaan panssaridivisionan vastahyökkäyksellä. Pohjoinen kärkijoukko kuitenkin jatkoi etenemistä Porttinhoikka-Ihantala-tietä kohti työntämällä taaksepäin JR-6 ja JR-48. 26. kesäkuuta kenraalimajuri Lagus, panssaridivisionan komentaja, sen sijaan, että olisi odottanut vahvistuksia, päätti yrittää välitöntä vastahyökkäystä käytettävissään olevilla voimilla jäljellä olevaa kärkijoukkoa vastaan. Neuvostoliittolaiset kuitenkin aloittivat oman vastahyökkäyksensä ja työntyivät eteenpäin katkaisten Porttinhoikka-Ihantala-tien Mutalassa. 27. kesäkuuta mennessä vastasaapunut JR-50 11. divisioona korvasi jääkäriprikaatin etulinjassa vapauttaen sen osallistumaan toiseen vastahyökkäykseen neuvostoliittolaista kärkijoukkoa vastaan. Lagus muodosti taisteluryhmän 4.–18. divisioonan pataljoonasta, joita tukivat muutama Sturmi, Stuk-3 rynnäkkötykki ja T-26 panssarivaunu Eversti Björkmanin komennossa. Suunnitelmana oli, että osasto Björkman hyökkäisi neuvostoliittolaista kärkijoukkoa Koillisen suunnasta, kun taas vahvistettu jääkäriprikaatti hyökkäisi lounaasta ja 18. divisioonan jäljellä olevat joukot, joita tuki komppania saksalaisesta 303. rynnäkkötykkiprikaatista, hyökkäisivät pohjoisesta. Tähän mennessä jääkäriprikaati oli pahasti ehtynyt lähes jatkuvasta taistelusta ja 18. divisioona oli samoin kärsinyt monia tappioita. Pataljonat kykenivät keskimäärin kokoamaan hieman yli 200 miestä kukin. Osasto Björkman ja jääkäriprikaati onnistuivat etenemään kilometrin päähän toisistaan, mutta voimavaroja ei ollut riittävästi neuvostoliittolaisen kärkijoukon katkaisemiseksi. 28. kesäkuuta, kun suomalaiset valmistautuivat tuomaan viimeiset käytettävissä olevat joukonsa jatkamaan hyökkäystä,
30. kaartin armelijakunta käynnisti uudelleen offensiivinsa ja painosti samanaikaisesti osasto Björkmania ja jääkäriprikaattia. Väsyneet ja ehtineet suomalaisyksiköt eivät kyenneet pysäyttämään hyökkäystä ja joutuivat perääntymään. Saman aikaan 108. armelijakunta onnistui työntämään taaksepäin JR-50 uhkaten jääkäriprikaatin oikeaa sivustaa. Koska oli selvää, että hyökkäystä ei voitu jatkaa ja aloite oli siirtynyt neuvostoliittolaisille, Karjalan kannaksen komentaja ja päällikkö, kenraalilautnantti Lennart Öös, määräsi joukot 29. kesäkuuta perääntymään Ihantalaan ja Vakkilaan, jossa vastasaapunut 6. divisioona oli ottanut asemat. Taistelu 29. kesäkuuta oli kiivasta ja jatkui pitkälle yöhön. 21. armeijan joukot hyökkäsivät raivokkaasti ja suomalaiset puolestaan tekivät paikallisia vastahyökkäyksiä ja perustivat useita estäviä asemia hidastaakseen neuvostoliittolaisten etenemistään. 30. kesäkuuta mennessä 21. armeija oli saavuttanut uuden hyökkäyslinjan Kuntilakkijoki, Vanna, Ensojoki. Suomalaispuolustuslinjan. 18. divisioona otti aseman 6. divisioonan ja 3. prikaatin välillä, kun taas 11. divisioona ja panssaridivisioona asetettiin reserviin linjan taakse. Vaikka neuvostoliittolaiset olivat tähän mennessä kärsineet merkittäviä tappioita itsekin, he eivät hukanneet aikaa hyökätessään uutta puolustuslinjaa vastaan. 30. kesäkuuta he onnistuivat useissa murroissa asemiin koko linjalla, mutta kaikki palautettiin vastahyökkäyksillä, joita tuki vahva suomalainen tykistö tuli. Silti kiivas taistelu jatkui, kun neuvostoliittolaiset yrittivät pakottaa läpi murron. Tähän mennessä suomalainen tykistö alkoi näytellä avainroolia hyökkäysten pysäyttämisessä. Joustava ja tehokas komentojärjestelmä sekä tulenjohtomenetelmä mahdollisti tulen keskittämisen useiden eri divisioiden tykistörykmenteistä sekä erillisistä pataljoonista yhteen kohteeseen. Lisäksi suora yhteistyö granaatinheittimien kanssa oli mahdollista. Suomalainen signaalitiedustelu sieppasi neuvostoliittolaisen radioviestin, joka antoi tarkan ajan ja paikan seuraavalle 33. divisioonan hyökkäykselle, joka oli suunniteltu 3. heinäkuuta. Minuutteja ennen suunniteltua alkua 20 suomalaisen tykkipataljonan tulitus kyllästi neuvostoliittolaisen lähtöalueen granaateilla, jota seurasi ryhmä Kuolmeinin ja Suomen ilmavoimien hyökkäykset. Tämä häiritsi hyökkäystä. Uudelleen ryhmittäytymisen jälkeen jäljellä olevat neuvostoliittolaiset joukot yrittivät uudelleen ja onnistuvat läpimurrossa, joka palautettiin suomalaisella vastahyökkäyksellä. 4. heinäkuuta siepattiin toinen radioviesti, joka antoi ajan ja paikan seuraavalle hyökkäykselle. Tällä kertaa hyökkäys pysäytettiin raiteillaan tykistötulella ja ilmaiskuilla. 6. heinäkuuta lopullinen neuvostoliittolainen hyökkäys työnsi taaksepäin suomalaista 6. divisioonaa, mutta vastahyökkäys palautti jälleen tilanteen. 9. heinäkuuta jälkeen neuvostoliittolaiset hyökkäykset hiipuivat ja alue vakiintui pattitilanteeseen. Suomalaiset kaivautuivat asemiin ja eivät olleet siirrettävissä tykistötukensa avulla. Yli 12 päivän aikana neuvostoliittolaiset menettivät yli 300 panssarivaunua ja ainakin 22 000 kaatunutta, kun taas suomalaiset menettivät 8 000 kaatunutta. BKT-linja oli taipunut, mutta ei murtunut.